You like to have fun in the sun, you and LPS. You're just like, whoa. Who are you? What you wanna do? There's a littlest pet shop perfect for you. Liian joustava. Ei pinkkiä. En millään pääse vaatteita karkuun, vaikka miten yritän. Mitä sanoit, Kisu? Miau? Just joo. Minulla on paljon söpöjä vaatteita, mutta mikään ei käy Pikkukikin konserttiin. Nyt ei auta muu kuin mennä penkomaan siskoni kaapia. Palaan pian. Pikkukiki on mahtava, mutta minä olisin parempi pop-tähti. Palvovat fanini ihan mylvisivät minulle katsomossa. Senkus unelmoi. Liikut niin hassusti, että hyvä kun saisit paikan edes taustatanssijana. Oikea tähti osaa käsitellä soitintaan. Eipä hassummin kissalta. Kelpaisit hyvin taustamuusikokseni. No hei, te ette nyt osaa! Jos järjestämme konsertin, meidän pitää rokata täysillä. Palaako täällä jokin? Olemme ihan huippuja. Me voisimme vaikka esiintyä ennen Pikkukikiä. Hei, tulin takaisin. Oliko täällä aiemmin näin sottaista? Eikö olekin upea asu? Tämä sopii loistavasti eturiviin. Nähdään!